Moikka vaan kaikille! Tänään me pelataan Robloxia pitkästä aikaa. Mulla on uusi käyttäjä, koska mä unohdin mun nimen. En nimeä, vaan mun salasanan. Mä en päässyt mun käyttäjälle ja tässä ei ollut mitään sähköpostia, että voi niinku kirjoitu uudestaan, niin mun nimi on nyt joku... No voi vaan. Mun nimi on siis joku Nette Plau... Tai eiku, mikä mun nimi oli? No mä voin näyttää jossain vaiheessa nimen, mutta eipä sillä niin väliä oo. Mut mä en tiedä mitä tässä pitää tehdä. Mä en niinku tiedä, mikä esine mä oon. Mä en tiedä mitä mun pitää tehdä. Mulla ei oo mitään ajua, että mitä pitää painaa, että mä pääsen. Että mä pääsen piiloon. Pitäis mun painaa jotain tavaraa? Että mä oon joku tavara? Vai miten tässä menee nää jutut? Toi meni tonne. Häh, miten toi meni tonne? Voi jumpe! Mitä tässä pitää tehdä? Tuolla on rahaa! Kaikki vaan juoksee tonne. Juoksee! 3-2 sekuntia! Aah! Täällä on kolikko. Oh, mä sain krediitin. Open shop. Mä voin täältä ostaa jotain tällaisia. Olisiko täällä niinku jotain help-juttu tai... Jotain niinku, että mitä tässä pitäisi tehdä? Ei näköjään. Tuolla menee tyyppei. Mä en tiedä, mikä tota jahtaa. Mä en tiedä, joku fast phone. Joo, onks tässä niinku vaan silleen, kun pitää vaan mennä piiloon niinku tälleen tyyppinä? Vai että tässä ei niinku, tiettäks te, tässä ei niinku mitenkään mennä mihinkään niinku esineen sisälle, vaan ilmeisesti niinku vaan tälleen, että joo, hei, mene siihen, kiitti. Tuli tuohon eteen. Hei, täällä on kolikkoja näin paljon. Miten täällä on näin paljon kolikkoja? Pääseekö mä kyykkyyn jotenkin? Kiva, se tyyppi juoksee. Eli mä en tiedä, onko tässä idea on sit vaan se, että mä vaan niinku juoksen sit sitä karkuun, kun se yrittää etsiä mua. Mä en tiedä. Mä halusin kiipeä muuten tonne puuhun, toi yksikin on menossa sinne. Ehkä tässä varmaan, tää taitaa olla vaan tolleen, koska ei tässä niinku mitään muuta. Mikä tää on? Mikä olet? Mennään tähän. Oho! Wow. Mitä sä tänne nyt tulit? Mene pois! Siis toi oli kiipeämässä tänne puuhun ja sit siinä oli joku lauta tai joku tollanen, mikä päältä pääsi tänne. Okei. Mut joo, ilmeisesti tässä on siis silleen niinku... Mä pystyn spekta... Oho! Tämähän on tossa alhaalla. Oh my god, se on toi. Toi on se tyyppi. Älä tuu tänne, Jouko. Näkeekö toi tänne ylös? Fast phone, joku löytyy jo. 7 enää piilos, okei. Okay. Tuolla juoksee joku. Musta tuntuu joo, että tää on tälleen niinku, että onks muuten... Ettiiks tää aina? Tää ettii aina yksin ehkä. Hei, mene nyt pois siitä! Come on, älä paljasta meitä! Vitsin Dofni, niin mene pois siitä eestä! Mä en tiedä, että olisi ehkä ollut kivempi silleen, niin kuin, että jos hävii, niin et pystyy myös etsiin noit, koska toi ei taida olla mitenkään silleen. Mä en ole ollenkaan katsonut tästä mitään videoita, mä vaan niin kuin, katsoin, että hide and seek, voisi olla varmaan samanlaista kuin Minecraftissa. Tuolla, eikö toi on kai, joo, täällä on tää, ja toi yksi vaan pomppii tuolla, nyt se juoksee. Tässä on minuutti aikaa, jospa me voitaisiin voittaa tämä, mä nimittäin on täällä ylhäällä vaan piilossa. Mä en tiedä, onko täällä varmaan jotain niinku pieniä salapaikkoja, minne voi mennä, ehkä, vai onko ne vaan niinku näitä puita, vai voiko tonne jonnekin sohvan väliin mennä, ei välttis sohvan väliin, mutta ainakin tuolla on kaappi auki tuolla, tuolla on kaappia auki, ja tuolla toi yksi seisoo tuolla nurkassa. Toivottavasti se nyt ei tuu tänne. Minne se meni? Okei, okay, joo, tuonne voi mennä sisälle. Okei. Okay. Oh, se jäi kiinni. Se jäi kiinni, se meni sinne sen takia. Game ended. Oh, niin tää on mun nimi, joku Nette Place. Koska mä en löytänyt mitään sopivaa nimeä. Mut joo, mä en tiedä, onks tää teidän mielestä kiva peli. Koska mä vaan katsoin jonkun Roblox-pelin täältä, sit mä olin silleen, okei, me pelataan tätä, mutta... Ethan's Bedroom, me ollaan jonkun makkaris nyt. Täältä voi siis ostaa, mulla on vaan 14. Mä olisin halunnut olla toi tyyppi, joka etsii. Mä toivoisin, että me saatais tässä olla toi tyyppi. Koska toi on aika kivaa varmaan. Niinku vaan juosta ja etsii noita, koska mä en tiedä mapeista mitään, niin ehkä se olisi vähän vaikeet mulle, mutta... Mä en tiedä. Tossa on joku kirja. Frenly.
mulla ei ole mitään, mä ärsytän, kun mulla on tällaiset huonot vaatteet ja kaikki. Hei, tää näyttää mun penkiltä. Tai jonkun Ethanin makuuhuone. Pääseks tota... Miten sä pääset tonne ylös? La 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 la. Make sense. Joo, tästä pystyy kävellä tälleen ihan niinku perus. Mä vaan menen nukkumaan tänne Ethanin sänkyyn. Meillä on 30 sekkaa aikaa mennä piiloon. Tää huone näyttää, tuolla olisi kolikoit. Tuolla on joku hylly. Mennään tänne. Nyt mua pelottaa, kun se tulee tuolta. Hei, voiko tänne tyynyyn mennä piiloon? Mä en tiedä, onko tää huono piilo. Hei, mä menin... Hääh? Mä oon tän tyynyn sisällä. Kissa sit syö tossa ruokaa, mut mä oon tyynyn sisällä. Onko tää joku niinku, että voiko tänne mennä vai niinku... Näkeeks mut? Seurataan tätä it-tyyppiä. Mitä ton pitää tehdä, että saa noi kiinni? Toi vaan niinku kävelee sen päälle ilmeisesti. Missä on sänky muuta? Sänky on tuolla, okei, okay, joo, mä oon tuolla. Kato nyt! Toi vaan niinku... Mä haluaisin olla tää, joka ittii. Tää on paljon hauskempaa. Siis se vaan juoksee tolleen. Ja sit niinku kaikki noi vaan kuolee. Cool. Hei, toi voi pomppii. Tuolla on tota... Damn. Toi voi tulla tänne tyynyn sisään. Oh-oh. Joku on tuolla kitaran päällä. Älkää tuu. Oh my god, se tulee tänne ylös. Älä tuu ylös. Älä tuu sänkyyn. Please, älä tuu sänkyyn. Älä tuu. Noni. Oi ei. Mitä mä tein? Missä se on ja mitä mä just tein, että mä niinku tulin tänne? Oh my god. Mä menisin jäädä kiinni ja sit mä niinku painoin jotain tollaista nappia ja sit mä niinku tulin tänne. Nyt tääkin on... Ota, missä mä edes oon? Mä oon tuolla. Okei. Meitä on 5 piilos. Mä niin aion voittaa tänne. Älä please tuu tänne, Jouko. 3 piilos. Kauan tässä on aika? 2 minuuttia. Mä oon tuolla. Toi ihan salee tulee muuten tänne nyt. Voiks toi tulla tuolta? Voiks toi tulla tänne ylös vaan jostain niinku napin painalluksesta? Jos toi... Oh my god. Voiks se tulla tänne? Onko siellä joku nappi? Onko siellä nappi? Oh-oh. Pääseeks toi tänne ylös? Pääseeks toi tänne ylös? Huh! Noin. Okei, okay, joo. Mä ei kun niissä oli toi kaappi. Eihän se nyt tuolta kaapin päältä tänne pääse. Siis miten mä pääsin? Oh my god, se tulee muuten salee tänne. Se tulee niin salee tänne. Oh-oh. Jotain nappia painamalla. Nyt se on täällä. Mä en tiedä, mitä nappia mä painoin. Näkeekö se muuten tänne? Nyt se kävelee tosta pokaalilta. Onks mä tän pokaali? Mä oon tässä ihan keskellä. Ei se voi nähdä tänne. Ei, se saa mut kiinni. Joo, se juoksee kovempaa kuin mä. Miten se löysi mut? Mä vaan niinku tuijotan itteeni tosta spectation modesta. Mä vaan niinku katon, miten se pääs sinne? Miksi mä en niinku tajunnut? Yhtäkkiä se vaan oli siellä. Mitä se teki? jos mä tuun olemaan tää it-tyyppi, niin tota, mä en löydä ketään. Mä en tiedä kuinka kiinnostava tää peli, onks tää pelimuoto yhtään kiinnostava teidän mielestä, mutta me pelotaan tota silti ja nyt me juostaan. Hei, ämpäri. Eiku, en mä tiedä. Mikä toi nappi on? Tai ehkä mä menen jonkun tynnyri. Eiku, tuolla on noin paljon renkaita. Mä menen renkaan sisälle. Meillä on 41 sekuntia aikaa juosta renkaan sisälle, jos sinne pääsee. Mulla ei ole mitään hajua, että miten... Hetkonen, täällä on joku alakerta. Onko? Mennään muuten tänne. Miksi täällä on tota... Miks täällä on kolikoit tällä? Ai. Minä tulen! Au. Aha, tässä on niinku aikaa ton verran, mä juoksin just hakee kolikoit täältä. Oh my god, mulla on näin... Okei. Okay. Hienosti osaat juosta ylös. Juoksisitko vähän nopeammin? Meillä on 10 sekuntia aikaa mennä piiloon. Juokse! Voit sä mennä sinne sisään? Aha, mä en pääse sinne laatikkoon. No, kiva. Eihän se kohta tuu, kun sieltä.
Voinko mä... Please, eikö mä pääsee tonne lootaa? Pääsenkö renkaan sisään? Anna mun mennä tonne sisälle. Anna mun mennä piiloa. Anna mun mennä sinne renkaaseen. Oh my god. Oh, hei, mä oon nyt siellä. Mä oon siellä aika huonosti, mutta tota... Hän juoksee jo täällä. Jos mä nyt katon... Oh my god, mä säikähdin. Siis onks mä nyt täällä renkaan sisällä? Mä en niinku tiiä. Tää näyttää, että mä oon siellä sisällä, niin ehkä mä oon siellä sisällä. No katsotaan, tää juoksi just tänne. Sori nyt vaan, mä hain täältä kaikki kolikot. Mä en tiedä, onks jokaisella pelaajalla samat kolikot, mutta onpa tällä kaunis tyyppi. Sillä on tällainen ankkakin, joka seuraa. Mulla on vaan 18 rahaa. Pits, oh my god. Okei, joo. Sillä on 65 maksava eläin. Downtowns, make it rain, freestyle, okei. Jaa, siis tästä toi on ostanut täältä tämän tyypin esimerkiksi, niin kuin, että se on toi Free, Ethan ja Emman ilmasi. Mä oon just niinku tällaisessa, no niin nyt se tulee. Mä oon just tällaisessa renkaassa, että siitä on niinku ehkä helpoin niinku nähdä. Mä en tiedä näkeeks mua. Okei, tää meni tänne. Mä en oo varma, että näkeeks mua. Tää on nyt aika rip kyllä, jos tää tietää tän niinku pelivuoret ja kaikki, koska... Okei, nyt se lähtee. Mä oon täällä, joo, mä oon täällä renkaan sisällä. Mä yritän nyt vaan spektaa tätä tyyppiä, koska tää on tosi tylsää, että mä vaan tuijottaisin itteeni, kun mä oon tuolla renkaan sisällä. Mikä toi on? Okei. Okay. Oh, melkein sai ton yhden. Oh my god, miten toi on päässyt tonne nappulan päälle? No niin, siellä on yksi. Oh! Tää on ihan sairaan niinku minuutti aikaa, meitä on 5 piilos. Älä nyt tuu tänne, kato sinne, se yksi seisoo tuolla. Vai pääseekö tää niinku, tää toitaa, katsotaan mitä kautta toi menee niinku tonne. Vai jos se menee tän jutun päälle, okei, okay, se pääsee niinku. Aaaa, nois vaan pomppi tolleen. Minne se meni? Hei, se lähti jo. Se lähti jo kuule piiloon. Tää vaan luulee, että se on täällä vielä. Ei ole. Hän lähti piiloon. Kukaan ei oo missään. Kaikki on kadonnut. Mikä maalipurkki tuolla? Mä en tiedä kuinka monta tällaista me pelataan, mut pelataan nyt tää video on nyt tällainen, ah, siellä on. Mä haluan olla kerran tää itse. Mä yritän, että mä pääsisin olemaan tää, mut mä en kyllä varmastikaan tuu löytää kaikkia, koska mä oon tosi huono tässä, koska en tiedä näitä kaikki piilopaikkoja ja tällaisia, koska tässä voi ilmeisesti mennä niinku ihan minkä vaan sisälle. Mut okei, jes, hei, mä olin toisena. Tai siis, ei tää kyllä varmaan mikään niinku järjestys ole vai onko, en mä tiedä, mut se ei ainakaan koskaan tullut mun lähelle melkeinpä. Mutta nytten, joku mappi, missä me ei olla please oltu. Please. Vaikka... Mä olisin halunnut ton biljardioton. Okei, me ollaan kaupas. Minnekään tänne voi mennä piiloon? Mä niin toivoisin, että mä nyt saisin olla tämä. Please, voinko se olla minä? Mä en tiedä, onko tässä koko ajan samat tyypit ehkä? Niin tää vaihtelee koko ajan luultavasti. Eli tota... Please, mä haluan olla toi. Please. Ei. Itasilili. Itasilili on nyt kyllä tämä it. Miksi tämä nimi on It? Se on niinku se kauhuleffan nimi, se. Mut joo. Nyt mennään piiloon. Apua. Minne mä voisin... Hei, mä haluan tulla koneeseen, mut se on kyllä ehkä varmaan sellainen, että sinne just se tulee. Vai sä pääsisikö noin purkkien sisään? Kaikki vaan hakee tuolta rahaa. Tonne takokoneeseen, ui. Eikö se ole ulkopuolella? Mistä te saatte noin paljon rahaa? Mä en niinku löyä rahaa mistään. Mennään tota, mennään tänne. Tää on ilmeisesti joku, mitä kautta pääsee jonnekin. Okei, täältä pääs vaan pomppaa tänne. Pääseekö näin sisään? Eikö näin sisään nyt pääse? Tylsää. Au. Ei pääse sisään. Kiva 10 sekuntia. Mä en tiedä, juokseeko tää yhtään lujempaa, kun mä painan äkkiä. Juoksee! Taniidast! Oh my god. Ei! Ei! 2 sekkaa. Miks mä en pääse sinne? Mene! Oh my god, oikeesti. Se tulee kohta tänne. Mä en oikeastaan nyt natsaa. Mun pitää nimittäin mennä tähän ihan niinku... Tähän ihan reunaan. No niin, pääsin sen tänne.
Pääsikö me please kaljan sisään? Tai kun se on mehu. Kun mä haluan kaljan sisään ja sit se on mehu. Mä en tiedä, onko näissä joku sellainen, että näin joihinkin pääsee? Vai niinku... Missä se tyyppi muuten on? Okei, se just lähti. Okei, ehkä mun ei kansi silleen hirveänä hyppiä tässä. Ja olla silleen niinku, että tervetuloa tänne, koska hän on niinku... Okei, onks mun juttu tuolla takana? On. Okei, mut mä yritän nyt tässä, mä haluaisin tänne jonkun sisälle, mutta tänne ei ilmeisesti pääse. Yrität sä niinku... Näkeekö se mut jostain tuolta kulmasta? Katsotaan. Näet sä mut jostain? Mutko nyt lähtee? Eikö sä niinku näe, että tuolla reunalla seisoo tyyppi? Tuolla reunalla on koko ajan ihminen. Ja sit sä et niinku mee hakee sitä. Kyllä. Vielä 11 piilossa. Tää on kyllä nyt huono etsiä. Että tää ei kyllä yhtään löydä ketään. Mä olen vetoa, että kohta se tulee tänne mun luokse. Mut mä oon vaan täällä silleen muka piilossa ja kohta se tulee. Mutta ei se mitään. Mä en tiedä, onks tää teidän mielestä kiinnostava pelimuoto. Kertokaa. Kertokaa nyt, mitä muuta haluatte nää Robloxissa. Koska mä nytten... Nyt pitkästä aikaa ajattelin, että mä haluan pelaa Robloxia, ja sit mä en muistanut mun salasanaa. Niin mä nyt pelaan. Eipä sillä silleen niinku väliä oo, että mulla oli vaan sillä jailbreak, se oli rahaa, mut ei mulla oikein mistään niinku muualta. Mut hän ei nyt löytänyt. Siis näin monta tyyppiä. Se löysi vaan 2 tyyppiä, että onnittelut sinulle, Itasilili. Mä toivoisin, että mä oisin tää, mut katsotaan pystyykö mä löytää enemmän kuin 2 tyyppiä. Mut toi oli aika vaikea mappi. Koska tonne pystyi mennä joka paikkaan, että se oli tosi iso tai tälleen. Okei, nyt me ollaan keittiössä. Uuniin voisi mennä, mutta se on aika varmaan etsitty paikka. Mutta mä niin haluaisin nyt olla tää. Mä ehkä nyt voisi olla mun tuuri, koska toi meni niin nopea toi mun... No niin, sinne meni jo. En voi olla tämä. Meitä on niin monta tässä, tai jotain 12, niin... Hei, eikö tää ollut jo? Vai onko sillä samanlaiset vaatteet kuin jollain? Mä en tiedä. Vai olisikohan täällä joku sellainen, että pitää laittaa, että voi olla tää, en mä tiedä. Okei, nyt lähdetään karkuun. Mitä kautta? Me oltiin keittiön kaapissa. Pääseekö tästä jonnekin? Kun niin, tästä pääsee vaan tonne. Oh no. Siis tää on niin hidas juoksee. Au. Mä haluan tonne 39 sekkoa aikaa. Jos niinku ei tiedä näitä mappeja, niin ei tässä oikein ei niinku mennä minnekään piiloon. Tää mappi on ihan sairaan helppo. Niinku, tässä ei ole melkein... Onks täällä edes mitään piilopaikkoja? Miksi mä en pääse tonne? Okei, joo, morjens. Mä en saa edes hyppiä tonne. Eihän tässä joku 16 sekuntia aikaa. Ja musta tuntuu, toikin juoksee nopeammin kuin mä. Pitääkö se painaa kontrollista vai mistä? Mä en niinku tiiä. No niin, pääsenpä tänne. Hui kamala, pääsin keittiön pöydälle. Pääseekö täältä mistään minnekään piiloon? Eiks tonne purkkiin nyt pääse? Tänne pääsee, okei. Mä menin tänne, niin nyt mä niinku spämmäsin tänne. Ilmeisesti kaikki saa nää kolikot, koska niinku... Koska miksi noi olisi jättänyt noi, et ne ei olisi ottanut niitä, nyt toikin hakine ehkä. Mut minne mä voisin mennä? Kuka meidän se tyyppi nyt on? Oho. Se on niinku tää. Missä mä oon? Mä seison tuolla. Oh my god, mä vaan seison täällä. Mä en oo nyt yhtään kyllä piilossa. Toi on se tyyppi, en mä nyt tonne uuniin voi mennä. Okei, se tulee laatalle, joten nyt meikäläinen pomppaa alas. Meikäläinen pomppaa alas. Katsotaan, missä se on. Okei, se on menossa tonne ylös. Jep. Noni. Ollaan tässä kulmas. Nyt se menee tonne. Joten nyt mä juoksen. Juoksen. Sairaan nopee! Ei mitään paniikkia tai mitään. Miksi tää seuraa mua? Tää ei näe tonne. Toi nyt menee tonne. Väärä suunta. Juokse. Ota, minne tois päivänä? Okei, se on tuolla. Mä yritän nyt niinku killistä. Okei, tuliko se alas? Ei. Juokse! Oh my god, älä tuu alas. No niin, nyt se on alhaalla. Tää on nyt mayday. Tää on mayday. Mene takas ylös. Oh my god, se menee ylös. Nyt se menee ylös. Juokse! Katsotaan, missä se on. Oh my god, juokse.
Nyt se on tuolla. Missä on? Missä on? Se tulee ihan kohta tänne. Se tulee ihan salee tänne kohta. Oh my god, oh my god, oh my god. Mulla on meidei, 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 meidei. Missä se on? Oh my god, se tulee tänne, se tulee tänne. Voi ei, se tulee tänne. Voi ei, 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 voi ei. Voiks mä hukkuu, voiks mä hukkuu, voiks mä hukkuu? Mä oon nyt täällä. Mä oon lavuaaris. Mä oon lavuaaris. Oh my god, oh my god. Älä, missä on lavore? Lavore on noin kaukaa, se ei ehdi tulla tänne, se ei ehdi tulla. Yes! Oh my god, meitä oli vaan kolme. Tää nyt niinku... Yes. Ja jos mä nyt tuun olemaan tää, niin mä en kyllä löydä ketään, koska mä en pääse minnekään kiipeilemaan. Tää on pahin mappi näistä varmaan oikeesti. Hei! Mä oon tää! Mä oon tää! Ja niinku pahimmassa mapis ikinä. Jos ne menee niin nappuloiden päälle, niin mä en saa niitä kiinni. Open shop, Malula nainen. Mä oon Emma. Mikä on Chloe? Smart girl. Okei, mun pitää niinku ottaa liimaa ilmeisesti käteen. Niinku, ja sit mä niinku sitä kautta otan ne vai jotain. Mulla ei ole mitään hajua. Miten mä saan ne? Ei, miksei se ottanut sitä? Equip, noin. Ottiks se Emman mulle käyttöön? Joo. Eiku, miksi se on silti toi mies? Miksi mä oon mies? Ehkä se vaihtuu kohta. Mä tiedän. Mutta tota, mulla ei ole mitään hajoa, että mitä mä niinku teen nytten. Mut tää yksi seisoo tässä, joten tota, sulla on, hei, herra, sulla on 15 sekuntia aikaa juosta mua karkuun, koska mä oon täällä jääpalikassa. 7/7. Onko täällä vaan 7 tyyppiä? Miten tää toimii, tää liima? Jos toi nyt lähtee juoksemaan, älä please lähde vielä juoksemaan, kun mä yritän nyt niinku... Mä yritän ottaa ton tota... Okei, mä vaan juoksin sitä sen päälle. Tuolla on yksi. Miten mä pääsen tonne purkin päälle? Jos mä tietäisin, tuolla se vaan vilkuttelee mulle. Miten mä pääsen sinne? Tässä on painelaatta. Miksi sä sitä painelaataksi? Tässä on pomppulaatta. Au. Mutta musta tuntuu, että mä en pääse tästä tonne. Mä vaan kerään täällä rahaa. Miksipäs ei? Mä en tiedä, miten mä pääsen tonne ylös. Mä vaan hurraa mulle. Mä en tiedä, miten tonne ylös pääsee. Täällä on, mulla on 3 minuuttia aikaa saada noi kaikki kiinni, mutta mä en osaa mennä tonne. Mitäs löytää näitä painelaattoja? Hetkonen, ne kaikki on muuten varmaan tuolla ylhäällä. Se yksihän tyyppi silloin meni täällä. Mutta minne se käveli? Se käveli mun mielestä tän päälle. Käveliks se tän päälle? Miten mä pääsen ton ämpärin päälle? Voi 6 puu. Mun täytyy uudestaan yrittää. Arraan! Noin, mä sain yhden kiinni. Toi yksi on nyt tuolla. Onkohan tuolla alhaalla tyyppejä? Joku vaan noob the boys. Kiva noobit. Haukkuu mua. Mä olisin halunnut olla toi Emma-tyyppi, mut... Eiku, oliko se nimi Emma, en mä muista. Nyt se jo lähti. Hallelujaa, minä tulen. Onks toi se, joka haukkui mua äsken? Tajut sä, toi... Au! Excuse me, mut mitä jos tapahtuu? Minä saan sinut kiinni! Siellä on toi yksi. Mä en tiedä, miten mä pääsen tonne alas. Noin. Saiks mä sen? Yes. 2 piilos enää. 2. Ne on salee muuten tuolla jossain ylhäällä, ellei ne ole tuolla renkaan sisällä, missä mäkin olin piilossa. Toi haukku mä noobiksi, nyt mä sain sen kiinni. Ite olet noobi. Mut mä nyt haluaisin voittaa tän löytää kaikki, mut musta tuntuu, että se ei tuu onnistuu. Onkohan joku täällä? Ei tää ole se, että ne pääsee ylös. Tai niinku ihan ylös. Täällä ei taida olla niinku enempää tyyppejä. Kukaan ei ole nappuloiden päällä. Ei, tuolla on yksi. Miten mä pääsen tonne? Oh no, mulla on ihan hirveä kiire. Se on tuolla seisoo. 2 tyyppiä minuuttia aikaa. Tuolla on painelaatta. Tuolla ainakin pääsee tonne. Se varmaan spektaa mua tällä hetkellä, mutta... Mä menen tänne silti.
Tuolla muuten saattaa olla tuolla punaisessa lootas joku. Se yksi on vielä tuolla. Mä en ehdi varmaan saada kyllä kaikkia kiinni. Veikkaan, että en ehdi. Koska miten tonne pääsee tonne ihan ylös? Ei tonne pääse mitenkään. Miten mä pääsen tonne? Voi vitsi. Tää on vähän monimutkaisempaa kuin mä luulin, koska tässä pitää tietää nää, että mihin sä voit mennä. Koska esim. Nytkin mä näin, että tuolla on tyyppi, mutta en mä pääse sinne mitenkään. Miten mä pääsen tonne ylös? Mä en pääse sinne mitenkään. GG. Hyvin pelattu. Täällä ei varmaan oo kukaan sitten enää. Kaksi tyyppiä. Mä löysin kyllä aika monta, mutta kaksi tyyppiä. Pääsisiköhän tota vipua pitkin sitten tonne toiselle puolelle varmaan stopping game. Siellä alhaalla oli se yksi tyyppi. Kaksi tyyppiä jäi, mä löysin 5. Mut hei, me lopetetaan tää video tähän. Toivottavasti tykkäsitte. Kertokaa haluatteko, no en mä tiedä, ei välttis tätä samaa peliä lisää, mutta kertokaa mitä haluaisitte nähdä Robloxissa. Ja me nähdään ensi videon parissa. Toivottavasti tykkäsitte. Moi moi.